Tervetuloa Matematiikka-kanavallesi. Täällä opit matematiikkaa ratkomalla tehtäviä käytännöllisellä ja suoralla tavalla. Tilaa kanava, jätä tykkääs ja kommentoi, mitä haluaisit nähdä seuraavissa videoissa. Tänään ratkaisemme murtolukutehtävän. Ensiksi matemaattisen etusijajärjestyksen mukaan meidän täytyy ratkaista ensin sulkujen sisällä oleva lasku. Koska meillä on murtolukuja, joilla on eri nimittäjät, meidän täytyy yhtenäistää nimittäjät ja sitä varten meidän täytyy ottaa pienin yhteinen jaettava pyy. 3 ja 2 pienin yhteinen jaettava ensin jaetaan 2. Meneekö 3 2? Ei mene, joten toistetaan. 2 jaettuna 2 on 1, nyt jaetaan 3. 3 jaettuna 3 on 1 ja 1 toistetaan. Tuli 2 kertaa 3, eli 6. Pyy on siis 6. Eli saadaan 6 jaettuna 3 on 2. 2 kertaa 2 on 4. 6 jaettuna 2 on 3. 3 kertaa 1 on 3. Eli tähän jää 4 miinus 3, 1. 1/6. Eli tämä vähennys antoi tulokseksi 1/6. Mennäänpä eteenpäin, jatketaan. Nyt laskujärjestyksen mukaan meidän täytyy ratkaista kertolasku. Kertolaskussa riittää, että kerrotaan osoittajat ja nimittäjät, joten saadaan 3/5 miinus 1 kertaa 1, 1. 5 kertaa 6 on 30. Okei. Eli saatiin 3/5 miinus 1/30. Nyt ollaan taas samassa tilanteessa, vähennys eri nimittäjillä, joten meidän täytyy ottaa 5 ja 30 pienin yhteinen jaettava. Ensin jaetaanko 2? Kyllä, eli 5 pysyy samana. 30 jaettuna 2 on 15. Jaetaanko 2? Entä 3? Kyllä. 5 pysyy samana. 15 jaettuna 3 on 5. Nyt ei enää mene 3, jaetaan 5. 5 jaettuna 5 on 1. 5 jaettuna 5 on 1. Eli tulee 2 kertaa 3, 6. 6 kertaa 5 on 30. Pienin yhteinen jaettava on 30. Nyt 30 jaettuna 5 on 6. 6 kertaa 3 on 18. 30 jaettuna 30 on 1. 1 kertaa 1 on 1. Eli jäi 18 miinus 1, 17 jaettuna 30. Tämä on tehtävän vastaus. No niin, tilatkaa kanava, jättäkää tykkääs ja nähdään seuraavassa videossa.